Ja laitetaan loppukahvit liikkeelle vielä Hurrikaanin Valepaattelun jälkeen. Valepalle 3-1 voitto ja aloitetaan parhaista pelaajista. David, we can start with you. Hey, short recap today's game. What happened on the court? It was a very tough and even game, I think. Both teams played very well and we're very close to each other all through the game. I don't think there's any big, there's a few big gaps, but nothing big. I think we draw the longest straw because we're able to keep the mistakes down and spike or attack better in high ball situations. And I think that's where we win the game. Your own game today, 14 points plus 13. It must be one of your best matches so far. Yeah, maybe. I don't know. It was a very good game for me. Me and Mesko was working very good together today. And then I think it's hard to play against. You need to serve very well to get the ball off the net. I wish I could do a little bit better in blocking than today, but you can't have everything. If you compare Finnish league and your leagues, where have you been? For example, Belgium, Sweden, etc. What can you say about Finnish volleyball? For sure, the level here is way higher than in Sweden by quite a big margin. And then compared to Belgium, I think the top Belgium teams, they will be a bit hard for the top Finnish teams to beat. Mosaic and Knack Roslar, I think they're very good. But I think the top two, top three teams here in Finland can for sure be fourth, fifth place in Belgium. Something like that maybe. Okay, thank you, David. Thank you. Ja sitten jatketaan Loimaalle ja mennään siihen Emilin puoleen. Emili, tänään 1-3 tukkaa Valepalta. Mitä mietteitä sulle jäi tästä ehtoosta? No vähän samanlaisia, mitä tuossa kollegasena toisella puolella. Loppupeleissä aika tasainen matsi. Ja niin kuin useinkin näissä tiukoin kovissa matseissa, niin ne semmoiset pienet asiat ratkaisee. Vähän oltiin välillä ehkä hyökkäyksen kanssa. Ajoittain tuli pari rotaatioa, missä tehtiin virheitä tai ei saatu kuoleen. Ja sitten myöskin niin syötössä välillä tuli semmoisia virheputkia. Ja silloin kun olisi just pitänyt laittaa se pallo toiselle puolelle, että päästään pelaamaan, niin ehkä ne päällimmäisenä jäi mieleen, mutta tosi tasasta oli kuitenkin, että ei niinku missään tapauksessa huono matsi ollut meiltä. Niin, tuleeko ero sitten lopulta, kumpi voittaa, kumpi häviää siinä, jos valepatasosta joukkuista vastaan pelaa, että ne olisi jatkopalloissa, kun oli paikka ehkä vähän antaa kättä enemmän, niin hitsutellaan ja toimitetaan, niin kaveri kuittaa välittömästi. Onko siinä se pieni ero, mikä voi tulla vai avaa hiukan niitä pikkueroja? Niin, totta kai se lähtee siitä, että jos on hyvä jatkovallon passi, niin sit voi vetää ihan kunnolla sinne, mutta sit jos ei ole ja pistää helpon toiselle puolelle, niin toisaalta sit kaveri tulee yleensä kovaa ja tasokas joukkue, niin totta kai tulevat hyvin, että siellä on hyvät laiturit ja keskarit pelastaa näin kanssa heillä tosi hyvin, niin onhan se aika haasteellista, jos pallo on heillä kupissa, että meidän tavallaan on pakko syöttää aika kovaa ja hyvin, että me ei niinku sit pärjätä, jos pallo on kupissa koko ajan. No kuinka paljon se ajatus painoi tuossa takaraivossa, kun puhuttiin, että täytyy saada pisteet, voitetaan runkosarja, siihen on edelleen mahdollisuuksia ja siihen on monta muuttujaa. Muun muassa Savovolle voi pelata tavallaan meidän bussiin. Niin ajatellaanko tämmöisiä asioita tuossa ennen peliä? Onko se fokus siinä pelissä? Pysyykö se ajatus siinä itse pelissä? No ei me kyllä siitä puhuttu ennen peliä ollenkaan, että ihan normaalisti valmistauduttiin ja lähdettiin niin kuin voittaa otteluun varmasti, kuten aina. Ja nämä ottelut on just sellaisia kovin hienoja otteluita, mitä on tässä playoffialla kiva pelata, kun nyt kuitenkin aletaan mittaa kropasta ja joukkueesta irti tässä kevään mittaa sitä, mitä tavallaan pitäisi sitten lähteä. Niin suora vastaus, niin ei puhuttu mitenkään siis tästä sarjatilanteesta. Selvä, kiitos Emeli, David Emeli, you can go shower if you want. Jatketaan vielä hetki päävalmentajien kanssa ja aloitetaan Janne Kangaskokon kanssa. Sama trendi jatkuu näiden joukkueiden kanssa tällä runkosarjan sesongilla, eli vierasjoukkue on valttia. Onko se Janne sattumaa vai löytyykö tähän joku syy ja selitys?
kai sitä sattumasta enemmän voidaan puhua, että nämä on ollut tiukkoja vääntöjä. Kaikki niin kuin aikaisemmat puhujat myös totesivat, että pieniä eroja just siellä jatkopallon hyökkäämisessä. Ne pienet erot tänään sitten löytyy. Oliko sillä merkitystä, että Hurrikaanilta puuttu Antti Ropponen, oliko te ajatellut, että millä tavalla kotijoukkue tänään hyökkää? Pelasiko se just niin kuin sulla oli sapluunaan kirjoitettu? No kyllähän toki vähän oletettiin ja tiedettiinkin, että hieman se peli muuttuu, kun siellä on hakkuri vaihtunut, mutta yhtä kaikki niin Toiviaisen Tavio niin ihan komeilla teholla teki hommia tuolla, että sanotaanko sille, että niin kuin yllättävän vähän heidän pelinsä kuitenkaan muuttuu sitten tästä vaihdoksesta huolimatta. Minkälaisia ajatuksia sulla oli tuossa penkin päässä, kun yksi teidän joukkue ehkä elintärkeimpiä pelaajia Mikko Esko hiukan siinä valitteli takareittänsä luultavasti ja otettiin kentältä pois, laitetaan nuori herra Lehtimäki kentälle, tupa täys, panokset kovat, niin kylmäskö siinä hetken aikaa vai mitä ajatuksia sulla oli siinä vaiheessa, kun Lehtimäki sisään ja Esko pois? No ei oikeastaan. Ensimmäinen tietenkin, että mikä oli vamman laatu ja tämä, mutta krampilla selvittiin nyt, että täytyy nyt vaan selvittää, että mistä nämä krampit nyt tähän iltaan tuli, että se varmaan niin jatkoa ajatellen on sitten se tärkeä juttu, mutta ei kyllä Arttu hoiti homman sitten kunnolla koti. Selvä, kiitos Janne ja sitten Jussi. Kotitappio, mitä miettii? Joo, ei hyvä asia. Roiduttiin tietysti pelissä mukana ja pelattiin hyvin tasasta lentopalloa siihen asti, kun vastustajalta passeri loukkaantui ja lähti kentältä. Että siitä eteenpäin pelin piti mennä ihan toisella sapluunalla. Että meidän peli sekos siihen hommaan, tehtiin pari tyhmää syöttövirhettä. Pari kolme huonoa vastaanottoa, erikoisia hyökkäysratkaisuja. Et siinä niin kuin tapahtui kaikki sitten, mitä ei olisi saanut tapahtua. Eli fokus katosi aika lailla siihen, niin kuin siihen yksinkertaisuuteen, mihin ollaan pyritty. Yllättikö Palepan pelissä joku asia tässä vaiheessa kautta? Pystyykö kukaan enää hakemaan kania hatusta? Ei oikein yllättänyt. Kyllä tiedetään, että monipuolista hyökkäyspeliä ja hyvää torjuntapeliä esittää vastustaja, ettei ei missään nimessä yllättänyt. Kaikki oli silleen tiedossa, mutta laatu joukkue. Selvä, kiitos Jussi, kiitoksia Jannelle ja herra kohtaa seuraavaksi viikon päästä Veksvi Areenalla.